Viime vuonna näihin aikoihin mä olin puhumassa teille Tampereen Hevoset-messuista. Tällä hetkellä mä oon puhumassa teille taas Tampereen Hevoset-messuista. Ja tämän vuoden Tampereen Hevoset-messusta tulee ainakin mun osalta paljon spessumpaa mitä yleensä. Ja vitsi oikeesti mä oon ihan sairaan innoissani, koska tästä tulee oikeesti parasta. Sen lisäksi, että meidän miitissä on minä, Sanna ja Amanda, tänä vuonna sinne tulee myös Nalle, elikkä mun poni. Nalle, mikä on mielipide tästä? Ja tää on jotain sellaista, että mä oon vaan niinku uskaltanut unelmoida tästä, mut nyt se oikeesti käy niinku toteen. Ja mulla on vähän silleen ristiriitaiset tunnelmat tästä, koska mua jännittää super paljon, että miten Nalle reagoi niinku tähän paikkaan ja ihmisiin ja kaikkeen. Mutta mä oon tosi innoissani tästä. Mutta joka tapauksessa me pyritään siihen, että Nalle tulisi siihen yhteiskuviin mukaan. Mutta jos Nalle on sillä päällä, että vähän ahistaa ja ressaa, niin ehkä silloin on parasta vaan, että se jää karsinaan. Tai sitten se on siellä jossain nurkempana. Tai nurkempana, onko se sana? Jossain sivulla. Tästä miitistä tulee infoja vielä paremmin tässä videon lopussa. Mutta nyt vielä tällainen asia. Mä arvon 5 teistä Hevoset-messuille lipun. Ja sit sä saat vielä lisäksi sun kaverille lipun. Tai vaikka jollekin läheiselle. Tai ihan kelle vaan. Mutta kun sä osallistut arvontaan ja jos sä voitat sen, niin sä saat 2 lippua Hevoset-messuille. Sä voit osallistua siihen arvontaan mun Instagramissa. Mun Instagramin nimi löytyy tuosta. Siellä on kaikki ohjeet siihen arvontaan ja ihan kaikki tarvitsevat. Niin menkää ihmeessä katsomaan sieltä ja osallistukaa siihen. Sitten mennään niihin miitti-infoihin. Mun pitää itse asiassa itekin luntata täältä, koska mä en muista. Eli tää meidän miitti on siis siellä E-hallissa, siellä työnäytösalueella. Ja siis se on se, tiedättekö, siinä on niin kuin, ainakin edellisenä vuosina siinä on ollut aita. Ja sit siinä on mun mielestä joku sellainen, onkohan siinä hiekkapohja. Ja siellä on itse asiassa katsomokin, sellainen pieni katsomo sitten. Et se on niinku, se on oikeastaan täydellinen paikka tälle miitille, koska meillä nyt on Heppa tässä mukana. Mutta sinne sitten kaikki. Ja mä laitan varmaan Snappiin tai Instastoriin sitten siellä, että tulkaa tähän. Niin kuin viime vuonnakin tein. Ja tää miitti on siis lauantaina. Ja toivottavasti mun poni ei seko. Mulla on kova luotto Nalle. Mut saa nyt nähdä. Oikeesti vitsi, mä oon tosi innoissani, koska mä pääsen näkemään teitä. Ja sitten oikeesti siistiä, kun Nallekin tulee sinne. Ja niin kun, tästä tulee vaan parasta. Muistakaa tulla sinne, muistakaa osallistua arvontaan ja nähdään siellä. Moro!